No niin, eikä tää nyt ihan vielä tähän loppunut. Tää käytävä tässä näin, niin tätäkään käytävää ei omista. Itse asiassa kukaan. Tää on ihan tämmönen niinku ilmassa leijuva käytävä vaan. Että niinku ei omista kukaan. Tää vaan on. Ja mikä tässä käytävässä on hauskaa. Niin. Tää ovi, mikä tässä on näin. Tästä samasta ovesta kulkee 18 eri alayhtiön ihmisiä töihin. Ja he tekee työtään. Eivät valtiolle maksaakseen veroja. Eivät pelkästään Matelalle. Tehdäkseen töitä pomolleen, eivät periaatteessa mitään muuta kuin itselleen. Että heillä on täällä tarkoitus ja tehtävä. Ja että he tuntee itsensä tavallaan yhteisöön hyväksytyksi, että täällä kuljetaan ja tänne tullaan. Mä tunnen tämän paikan kodiksi ja mä oon tehnyt tästä kodin. Enkä vaan itselleni. Siinä meneekin sitten mun ja monen muun musiikkialalla toimiva ero. Mäkin toimin festarijärjestäjänä, tapahtumajärjestäjänä, artistina, musiikkipäällikkönä. Mua arvostetaan täällä. Mä en ihan huvikseen täällä ole tätä juttua tekemässä. Mä en ole tullut tänne rehvastelemaan enkä ekoilemaan missään nimessä. Mä itse asiassa saanut ihan tarpeeksi niistä kaiken maailman ekoilijoista, minkä on kyllä tehnyt aika selväksi. Mä oon sitä mieltä, että jokainen, joka tuntee, että nyt ollaan saatu tarpeeksi. Nyt ollaan saatu tarpeeksi. Niin. Saa nyt unelmansa täyteen, eli jokainen saa sen mitä on tilannut ja sen mitä on halunnut ja tää on nyt pikkuhiljaa todellisuutta. Kaikki mitä me on koskaan uskallettu haaveilla ja pyytää ja ajatella, niin kaikki ne kauniit asiat alkaa olla pikkuhiljaa todellisuutta ja totta. Tämä on Rap Studio Levitating Lions. Mun nimi on Riku. Mä oon täällä teitä varten. Mä oon täällä töissä. Ja mä rakastan teitä. Työnhaku on alkanut. Laittakaa hakemukset tulemaan. Jokainen pääsee haastatteluun, joka hakee meidät töihin. Ja mä sanon tää ihan lakkikoulussa. Ei muuta kuin hakemus tulemaan. Pitäkää itteni puhtaana ja tulkaa selvinpäin. Noni. Moro.